Mikä on tämä Nokian Koskenmäessä sijaitseva talovanhus? Tämä on Vehreä mainostoimisto. Tervetuloa! Tässä samassa tilassa on toiminut 1930-luvulta 70-luvulle asti Tuomisen sekatavarakauppa. Kaupassa myytiin kahvia, pullaa, makkaraa ja käyttötavaraakin, kuten kankaita. Tuomisen kaupassa siis panostettiin vahvasti myymälän visuaalisuuteen, rekvisiittaan ja näyteikkunoihin. Kauppias oli hyvin markkinointihenkinen, joten ympyrä sulkeutuu, kun nyt samoissa tiloissa toimii mainostoimisto. No, mikä tämä Vehreä sitten on? Mistä kaikki sai alkunsa ja miten me ollaan tähän päädytty? Mä olen ollut pienestä asti tosi visuaalinen ihminen. Ensimmäisen mainoksen suunnittelin jo 6. luokalla koulun limudiskolle. Mä perustin Vehreen 10 vuotta sitten, eli 2015. Siinä vaiheessa asustelin Ylöjärven perämetsissä ja siellä se ensimmäinen toimistokin oli. Vehreen juuret on siis maalla. Se eka toimisto oli mutkaisen soratien varrella, ei edes katuvaloja ollut. Siitä versoi se ajatus maanläheisestä mainostoimistosta. Sillä tiellä järjestettiin jopa rallikisoja. Vehree on tuulella käyvä mainostoimisto. Mitä se tarkoittaa? Kyllä, kestävä kehitys on kuulunut alusta pitäen Vehreen toimintaperiaatteisiin. Vehree siis käyttää tuulisähköä ja lämpiää paikallisilla klapeilla. No mites työmatkojen päästöt? Mä asun samassa talossa, missä tämä toimistokin on, joten työmatka on 0 metriä. Näkyykö tämä vastuullisuus myös asiakkaille? Totta kai. Messuosastojen suunnittelussa suositaan kotimaista kartonkipullappia, jonka saattaa lopuksi kierrättää. Ja nettisivustoprojekteissa suositaan hiilineutraalia web-hotellia. Vehreen nimikin luo jo tietynlaista mielikuvaa. Vehreen asiakkaat haluavat jo lähtökohtaisesti toimia kestävän kehityksen mukaan. Asiakkaina on esimerkiksi lähimatkailua ja paikallisia palvelualan yrityksiä. Nokian yrittäjät palkitsi Vehreen vuoden yksinyrittäjänä. Valintakriteereissä mainittiin, että Vehree on saanut mainetta ja isoja asiakkaita. Olet ollut perustamassa Nokian nuoria yrittäjiä, eli nynnyjä, mutta lisäksi korostettiin rohkeutta. Ehkä mä olenkin rohkeasti nynny. Voihan se rohkeus tarkoittaa vaikkapa provosoivaa markkinointia, taikka sitä, että haluaa pelastaa vanhat talot. Sä olet ollut mukana perustamassa Nokian vanhat talot -tapahtumaa ja suunnittelemassa sille myös markkinointia. Onko rohkeutta myös se, että haastaa yhteiskunnan normeja tekemällä 4-tuntista työpäivää? Luovuus vaatii aikaa ja oikeastaan sen takia mä teen aika lyhyttä työpäivää. Työprojekteissa asiakas näyttää hiekkalaatikon reunat ja meikä leikkii niiden sisällä. Käytännössä työhön liittyviä ideoita syntyykin paljon vapaa-ajalla, vaikkapa uintireissulla tai remppaa tehdessä. Sun titteli on siis luova suunnittelija. Niin, sitä mä oon miettinyt, että jos on luova, niin onko silloin luoja? Entä jos luova ihminen suunnittelee logoon, niin onko se silloin luojan luoma? Sun intohimo on logojen suunnittelu. Kyllä, logojen suunnittelu on ihan parasta. Hyvään logoon kiteytyy koko yrityksen olemus ja brändi. Hyvä logo on mieleen painuva ja se toimii myös pienessä koossa. Logon lisäksi yritys tarvitsee ainakin nettisivut. Nettisivut on jokaisen yrityksen markkinoinnin kivijalka. Jos sulla ei ole nettisivuja, niin sua ei käytännössä ole olemassa. Sä olet suunnitellut vuosien saatossa nettisivustoja kymmenittäin. Sivustoilla on aika paljon kaikenlaista. On kuvituksia, tekstejä, valokuvia ja kieliversioita. Teetkö sä kaiken tämän itse? Teen kyllä paljon itse, mutta eihän tässä yrityskentällä yksin pärjää, vaikka toimii yksin yrittäjänä. Verkostot on tärkeitä. Projekteista riippuen saattaa olla tarvetta esimerkiksi valokuvaille tai kuvittajille. Ja totta kai niistä verkostoista löytyy myös aivan korvaamatonta vertaistukea. Vehree on melkoinen mainonnan kyläkauppa. Mitä tulevaisuus tuo tullessaan? Tekeekö mainokset jatkossa tekoäly? Tekoäly tuo toki oman lisänsä markkinointiin, mutta kyllä maanläheiselle mainostoimistolle on kysyntää myös jatkossa. Mä uskon, että tulevaisuudessa yrityksistä pärjää erityisesti ne, jotka panostaa palvelumuotoiluun ja kestävään kehitykseen. Tule mukaan Vehreen tarinaan. Vehree, maanläheinen mainostoimisto.